Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa jälleen kerran Nelivarpaan ja Nameless-Craftin perään. Pari kaivosideaa tuli. Mä tässä heti alkuun he mainitsen heidät. Gener Kahvi ja Toukka Pelaa ehdottivat mulle pari kaivosideaa ja molemmilla oli hyvät ideat, mutta kyllä ikävä kyllä täytyy myöntää, että Gener Kahvilla oli aivan nerokas idea, mitä mä en joudu myöntää, etten tullut ajatelleksi itse ollenkaan. Sinä olet tyhjäsesti. Tai no melkein tyhjäsesti olet, niin voimme sinut ottaa. Sinäkin olet melkein tyhjäsesti, voimme sinut myös ottaa. Ja laitetaanpas nämä ylijäämäkamppet tänne. Dirty tällaiset näin. Nyt väliaikaisesti tänne näin. Näin, otetaan tuo tortsi tuosta pois, se muuten häiritsee mua. Okei. Sutkin voidaan yhdistää toisen. Me saadaan yhteen esitykseen yksi sesti tästä. Näin. Nämä laitellaan tänne näin. Minkäpäs teki ylimääräkirveet sinne ja teikäläiset sinne ja aido oretki ja goldesestit ja crockpackit ja goldesvortti. Näin. Että pari ideaa tuli, niin lähdetäpä katsoa ensimmäisen generic kahvin idean. Voitte käydä näin nimimerkkien perusteella katsomassa heidän kanaviltaan ne videot. Ja mä koitan muistaa laittaa videon kuvaksi myös videojen linkit. Slime. Mä hieman muokkaan ideata. Molemmat ideat olivat erinomaisia, minun täytyy myöntää. Mutta eivät ihan minun väriskaalaani. Käydään hakemassa vähän puuta täältä. Olikohan mulla tätä täällä. Otetaan tuon verran sinua matkaan. Kokeillaan vähän eri hommia tässä ja Trapped chest ei, oho, ei mulla olekaan Oakwoodia siinä ainakaan. Oikeus sielläkään pahemmin, mehän pitää lähteä Oakwood Huntiin. Mutta joo, mä tossa eilen livestreamasin ja mä tein sitten off-camera itselle kanafarmin. Mulla rupes ruokatilanne olemaan niin huono, että mulla kanafarmi tuottaa suoraan tänne tota kanoja ja veatareita. Mihinkään ne vetherit on mennyt. Niitä oli kyllä paljon enemmän, mutta kaipa niitä jostain täällä. Otetaanpas Birchwoodiikin vähän matkaan. Birchwood tällaista ja hei, tekin voi sitten toimia. Kokeilla vähän eri värisävyä. Aha. Näin. Pari erinomaista ideaa, tai ideoita minä pidän erinomaisena. Mutta mä haluan tämmösen tumman värikkään skaalan kummiskin. Generikkahvilta tuli, mitä mä voisin sanoa, että idea, että mä tykkäsin tosi paljon. Koplesestit, kyllä. Sestit koplelle siihen mainien päätyihin, niin kolmea hän ehdottaa tossa, mutta mä taitan tyytyy kahteen, koska mä epäilen, että maineista tuskin tulee niin pitkiä, että niistä tulisi kolme tuplasestelistä koplee. Ja kopleehan mulla on jo aivan järkyttävät määrät, niinpä me ei tarvita sitä niin hirveästi. Ai että kahvi tekee niin hyvää vattalle. Näin. Hän ehdotti kolmea näin ja tonne tuore sitten släpit. Mutta mun mielestä se menee vähän liian korkeaksi, niinpä me tyydytään kahteen. Tai näin. Ja sit mä ajattelin, oho, mä olisin muuten kyllä voinut älytä ottaa craftin tablen mukaan. Laitetaan kaksi tälle. Joku hetki, oiskohan kolme parempi? Tup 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 tup. Näin. Sit mä ajattelin, laitetaanpas crafty-tableja tuohon noin. Toivottavasti se ei sitten palaamaan tehdä vähän näin. Birchwoodi, näin ja sitten mä ajattelin, että me tarvitaan nuo keskipilarit. Teepäs tähän eka. Näin. Kumminkin tarvitaan niinkö tukipilareita tähän ja näin, niinpä. Laitetaan tällaista. Olisikohan tuo hyvän näköinen? Ei toimi. Vähän turhan räikee, niinpä. Laitetaan Birchwoodi. No okei, se vähän sulautuu paremmin kiven sävyyn. Ja tehdäänkin näin nämä. Oho, nyt sä menit liian pitkälle. Saa vähän tälle tämmönen vähän niinkö vähän, miten mä sanoisin, tämä erilaisen näköinen tästä. Sitten mä myös ajattelin, että tehdään myös näin, ovien yläpuolelle näin. Tälle. Mä en oo ihan varma vielä tästä Birdwoodsin värisävystä, että pitäisikö me tehdä tummempi. Saa vähän tämmönen kaivastunnelma kummiskin tänne. Ketään muuta Dark Oakia kokeillaanpas. Tehdäänpäs yksi setti portaita. Noin, ja sitten tehdään yksetti släpejä. Katsotaan, miten tässä käy. Katsotaan, kumpi näyttää paremmalta. Eli porras.
Eiku porrasta ei tullutkaan tuohon, vaan se tuli tuohon. Tuohon. Näin. Katsotaan kumpi näistä näyttää vähän paremmalta. Vai pitäisikö meidän tehdä tämmönen vaihteleva niinkö... Toukka pelaa ehdotti, että se olisi, toinen olisi tumma ja toinen vaalea, mutta hän ehdotti Oakwoodia ja Dark Oakwoodia, mutta tämä toisi ainakin vähän sävyä tähän, että tämä rikkoutus tämä kaivostunneli sillain hieman enemmän. Ja sitten mä ajattelin, että me tehdään tänne joku kuvio näihin väleihin. Mä en tiedä, pitäisikö meidän käyttää näitä vastaavia puita tälleen ja tehdä vain tällainen yksinkertainen vastakkaisasettelukuvio. Tuleekohan sitten liian räikeä? Ei, kyllä sitten tulee liian räikeä. Valasun molemmat taisivat ehdottaa lamppuja, mutta kun kyseessähän on kaivos. Minä ajattelin, että jos mentäisiin... Kyllähän sä näyttäisit sitten muuten. Tota no niin ihan torcheihin. Laitettaisikin nämä näin. Näin, katsotaanpas miltä se näyttäisi, sitten. Tämmös pari settiä teikäläisiä. Näin. Mentäisikin... Tälle tyylille näin, että tässä joka toinen. Näin ja tehtäisikin tälle joka toinen, että hieman muokataan heidän ideoitaan kummiskin. Tämä vaihteleva värihän siis tuli toukka pelaa idealta. Toukka pelaa henkilöltä, joten mä ajattelin, että kokeillaan sitä, miltä se näyttää. Tehdäänpäs vielä pari sestiä. Tuota enemmän. Noin. Pari chestit tehdään tähän näin vielä ja niin me saadaan kaksi tuommoista settiä näkyville tuohon. Nähdään vähän paremmin miltä tämä näyttää sitten. Tämä silt pois ja Birchwoods läpi. Sittai stairsia. Näin ja tulee tällä vähän vaihtelua tähän väriskaalaan kummiskin. Tai sitten me voitais käyttää ihan eri tota nonni tuohon portaan tuohon yläpuolelle, koska joo kyllä meidän pitää tuohon käyttää vaikka miltäköhän tuo akasia woodi näyttää, että jungle woodikin voisi toimia ihan hyvin. Akasia saattaa olla vähän liian oranssikko. Näin. Tuleeko vähän liian räikeä? Tuo ainakin olisi hyvä merkki chestien sijainnista. Katsotaanpas vähän enemmän tätä, miltä se näyttää näin vieressä. Jaa. Mulla on kyllä yhtään oli jungle woodi, että meidän pitää käydä istuttaa vähän säblineitä ja kaatamassa sitä. Ja nehän ei suostu täällä maan alla kasvamaan, niinpä... Oakwoodia oli jonkun verran, niin täytyypäs teikäläiset tänne chesti odottamaan, niin päästään hakemaan sitä Oakwoodia ja katsotaan miltä se näyttää. Mutta tässä oli nämä ideat tälle kertaa, ainakin katsotaan vielä ne Oakwoodit ja... Sitten katsotaan... Vähän mitä me muuta voitais rakennella. Mulla on muutama redstone-idea tulla kyllä. Silleen, että mitä voitais tehdä vähän redstone-värkkäilyä. Chicken curry, it's a chicken curry. Mitäköhän mä tonkin repäsin? Jippi aijee, kaupat ratsastaa. Okei, toi nyt varmasti kuulosti maailman oudoimmalta. 22 kuolemaa mulla. Ja slime. It's a slime. Et tälleen. Sitten meidän pitäis vähän muutenkin muokkailla tätä baseen ulkonäköä. Mä en ihan maailman tyytyväisen. Kanafarmin mä valitsin ihan tarkoituksella tuohon varaston sulle, koska tässä on muutenkin... Koita nyt kuolla! Muutenkin on niin helikutisti tätä pärinää ja härinää tässä. Ton nakuttimen takia niinpä. Mä ajattelin, että se on ihan sama laittaa tänne näin. Tuo noin, niin ääni ei niin paljon häiritse. Oakwoodii. Tämmöset teikäläiset tota kaikki. Mulla oikeesti on enempää Oakwoodia. No ei näköjään. Mikähän mun weatherit on hävinnyt? Pitää kyllä shagata. Mihin mun weatherit on hävinnyt? Koska sitä oli useampi stäkki. Täällä on kaksi. Tämä on omituista. This is very weird. Koska niitä pitäisi olla useampi stäkki tuolla. Mutta huolehditaanpa siitä off-kamerana sitä katoamisesta ja lähdetään nyt katsomaan sen varasto. Hetkinen, olisiko mulla ollut oak-stairs täällä jo? Oak-stairs, for oak. Saanko arvata? Niitä on jonkun verran. Hyvä, niitä oli sentään jonkun verran siellä. Joo, sitten mä tehän tännekin se afki fisheria, jonka jälkeen kun mä olisin tähän tehnyt, mä tulen tekemään sitten tutoriaalin.
Ja varastosta tulee tutoriali varmaan, kun mä oon saanut tämän jakson nauhoiteltua, niin samana päivänä, kun tämä jakso tulee ulos, niin tämän jälkeiselle päivälle tulee tutoriaalia varastosta. Kuulostaa varmaan erittäin hyvältä, eli tämä jakso huomenna ulos. Niinpä. Tässä olette siis tänään sen tutoriaalin. Siis tänään tämän jakson jälkeen saatte sen tutoriaalin, jos ehdin nauhoittelemaan. Se riippuu täysin siitä, ehdinkö minä nauhoittelemaan. Onpas minulla tänään oudon matala ääni. Ei minulla yleensä näin matala ääni ole. Mini zombi! Jee, niin söpöi! Vitut. Miten mä pääsin noin korkealle? Näin. Eli tehdään myös näin. Miltä tämä näyttäisi? Tämä ei näytä sinällänsä pahalta. Tämä hyvin merkkaisin oma arkut. No kokeilenpas, miltä näyttäisi Oakwoodi tuon tämän kanssa näin. Nytkö meillä sitä on tässä, niin sitä on sama testa. Jos me muutettaisikin nämä vaaleimmiksi ja Oakwoodit sitten käytettäisikin tässä näin. Oakwoodi tälleen. Näin. Saa yksi setti tosta. Pumpsi pum. Pumpsi pum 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 pum. Pumpsi pum. Ikivanha TV-sarja. Marge Bjurströmi oli siinä. Vai oliko se Bjurströmi? Bjurströmi. Vai tuleekohan tästä vähän liikaa väriskaalaa tähän? Myös minulla on yksi idea, että me vain laitetaan näihin läpit yläpuolelle. Tai me jätetään ne näin. Siinäkin on yksi vaihtoehto. Tai itse asiassa minä sainkin idean. Kokeillaanpas näin. Sain idean tässä. Mutta käytetään tätä vaihtelevaa väriskaalaa. Kumminkin nämä videovastaukset olivat hyviä. Toinen tuli yksityisviestinä ja toinen lähetettiin minulle ihan, että kommenttikenttään, että mä koitan laittaa videojen linkit tuonne kuvaukseen, koitan muistaa, jos en muista, niin ainakin Toukka pelaaja Generu Kahvin, muistutelkaas. Ja edelleenkin niitä ideoita voi lähettää, että tämä ei ole tässä, tämä on vähän tämmönen katsotaan ideoita, miltä ne näyttäisivät jakso. Vai tehtäisikö näin? We want something, okei. Tämähän tuo mukavasti tähän jämäkkyyttä tähän kaivokseen. Valaisua mä en ole vielä päättänyt, koska minä en haluaisi käyttää glowstone-lamppuja. Vaikka minulla onkin helposti saatavilla glowstone, kun asun kaikkikin sitä muista kaukana. Katsotaan miltä se näyttää täältä päin tullessa. Kyllä me mennään tonne Oakwoodille. Tuo on kyllä vähän liian vaalea tää painu, tämä koivopuu. Jonkaan tämä menee vähän liian vaaleeksi. Okei, tuo tulee. Hetkinen, sitähän tulee aina kolme yhtä. Hienoa, hän aina paranee. Oliko mä vielä täällä steerissä? Eipä ollut steerissä. Katsotaanpas miltä se nyt näyttää. Mitenkö se vähän liian isoksi? Si sitten. Meidän kissatkin hilluu täällä. Me menee aina kolmeksi tällainen yksi loppujen lopuksi. Katsotaan tuleeko siitä vähän liian iso. Liian iso köntti. Oo, kyllä siihenkin pitää laittaa vähän. Teikäläistä susta tulee sitten tällainen tumma. Näin. Eli tähän me joutuisi laittaa vielä yhdet. Näin, niin me saataisiin tämä yhtenäistetty. Eli tuohon tulee chestipaikat. Noin. Näin. Ja okei. Ja sitten me tarvitaan teikäläisiä. Ja teikäläisiä. Okei. Tums. No voi herranjestas. Mitä mä oikein laskeskelen tässä? En näköjään varmaan mitään. Kastan pari teikäläistä lisää. Niin ei tarvitse heti hättäillä ja moi zombi. Kuole. Näin. Ja tästähän tulee hyvännäköinen itse asiassa. Minä ainakin pidän tästä tyylistä, joudun myöntämään. Tämä vaihteluvuus toi tähän semmoisen mukavan rikkonaisuuden. Tämä olisi ehkä vähän liian tumma. Katsotaan, jos me keksittäisiin tuohon joku hieno patterni. Patterni. Minäpä sanon hienosti sen. Tums. Sitten tarvitaan vähän noita Dark Oak Wood Stairs. Meidän pitää varmaan tehdä tämmönen farmaus live-striimi näistä.
Katsotaan, jos samana päivänä sattuisin ehkä ehtimään striimaamaan. Ikävä, mä vähän petyn kyllä siihen määrään, mitä noita vastauksia tuli. Niitä tuli, mä odotin vähän isompaa määrää, mutta... Ikä sitä nyt paris päivässä voi kovin paljon odottaa saavansa. Näin pieni kanava kun olen, mutta se oli hyvä, että tuli kaksikin. Molemmat saivat nyt kiitoksen ideoistaan. Tästä koplesesta ideasta mä kyllä tykkäsin. Hän oli myös laittanut frameit näihin. Tänne kertoo se kople, mutta mun mielestä jos on vain kopleen varten chestit, niin niihin ei tarvitse laittaa mitään, niin ne on helppo mennä vaan tästä sitten hakemaan. Tum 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 tum, hei täällä on kople. Myös ajattelin, jos mä saisin tonne ylös jonkun junasysteemin kehiteltyä tänne niin kuin yläpuolelle, eli koska tämähän on 5 leveä, niin me saatais tänne keskiraide. Helposti tehty semmonen keskiraide. Oho. Jee, ja Fortuna Lapioni. Arvatkaa, kello on flintti ja stiili. Kyllä varaa. Ja tuohon keskelle tehtäis tuohon noin päälle jotenkin kehiteltäis tollainen junasysteemi kulkemaan. Että täällä olisi, jos tältä näin jostakin kehiteltäis aina tietyn välimatkoin semmonen yksi kohta, tällainen kaksi otettais, missä olisi semmonen dropperlinja tai jotakin ylös, mihin voisi vaan nakata ja se menisi suoraan hopperia tälleen ja sitten bla bla bla, niin edelleen. Ymmärsitte vaikka kaikki varmasti. Kaikki on nyt täysin hukassa, mitä mä selitin. No niin, mutta laitetaan sinne rakennusmateriaalille tänne nytten näin. Ja hei, emme kanoja laiteta sinne, eikä rottaflessi, eikä wetherille. Lähetäpä selvittää, mitä sille mun wetherille on tapahtunut. Koska sitä oli 4-5 täkkiä, ainakin sitä. Ja siellä on 2. Time to go varaston taakse. Kyllä, me etenemme varaston taakse. Tutkimaan vähän. Moikka slaimi. Kiitos. Näin. Mums mums mums. Kanaa kanaa. Syökää kanaa! Oho. Kylläpäs mun ääni rikkoutui siinä hienosti. Edelleen tässäkin jaksossa kokeillaan vähän eri nauhoituskodekkeja ton DxStoren kanssa. Se pakkaa hieman paremmin asiat, joten minun mielestäni sitä voisi sanoa, että se olisi parempi vaihtoehto, että mä pystyn enemmän nauhoittamaan pienempään tilaa ja samalla laadulla millä ennemminkin. Eikä... Oho. Tullahan luit. Hienoa. No niin, nyt lähdetään selvittämään mihin mun... Siivet ovat päätyneet. Koska mä laittoon niitä niin järjestelmään. Menen tältä salaisesta ovesta. Tää onkin niin salainen ovi, mutta tää on tämmönen mun sisäänkäynti tänne. Tutkimaan vähän aina näitä, jos on ongelma. Mä laittoon ne tänne hoppereihin. On craftitableille, birds, woodplankeille, droppereille, inksäkeille. Inksäkeille? Mulla on inksäkeille oma. Näin. Sieltähän puuttuu bowleja. 2 kappaletta bowleja puuttuu tästä. Okei, okei, toi voikin selittää asiaa. Okei, ne ovat menneet väärään. Sehän tässä hauskinta on. Koska tämä piti olla repeattereille. Näin. Sä olit repeattereille. Kyllä, vieressä oli nämä. Hienoa. No niin, toi selittääkin asiaa. Hältä puuttuu jonkun verran bowliin. Näin, pistän sut siihen ja etsitään myös nuo kadonneet bowlit vielä täältä. Tekeläiset kuulu sinne, näin. No niin, arvoitus ratkaistu. Siellä on nyky bowli. Ja vielä puuttuu... Sussa pitää olla... 6. Noin, no niin, selvisihän se. Nyt te laitetaan tekeläiset sinne menemään. Nyt seuraalla vähän, että miten tämä toimii. Kyllä, tässä voi käyttää muutakin kuin näitä bowleja. No niin. Olemme tekeläiset tyhjäksiä. Miksi te sinne menette edelleen? Sä oot släpeillä.
Okei, tämähän on mielenkiintoisia ongelmia. Okei, tämähän menee mielenkiintoiseksi, täytyy myöntää. Hieman oman versioni takia tämä hieman sekoilee tämä järjestelmä. En tiedä. Kaikki redstoneet ja kaikki ovat identtisiä. Minä vain laittan alapuolelle vähän enemmän shestejä. Ja mä en pystytä vielä lisää shestitilaa laittamaan tähän, että se ei ole silleen niin hätä. Että näin. Tää on aina tämmöstä vähän bugikorjailun välillä tämä homma. Mepä sä sinne järjestelmä vaan siistiytymään. Näin. Mä oon pahoillani, jos jaksot ovat lyhyitä, mutta mulla menee hirveän paljon aikaa suunnitella just tällaisia varastoja, redstoneja ja tällaisia. Tutkia se vähän tuolta netistä, että mitä muut ovat tulleet, että onko me edes lähellä samaa linjaa ideoissaan. Ja me monesti olemme päätyneet melkeinpä kaikkien kanssa, ulkomaalaisten kanssa aika paljon samaan ideointiin. Niinpä mä oon aika paljon hyödyntänyt heidän ideoitaan ja hieman muokannut niitä omikseni. Okei, missä ne wetherit olikaan? Tuolla noin. Te? Okei. Nyt vaikuttaa mielenkiintoiselta bugitukselta täällä. Koska tällaisesti pitäisi olla quartz-terse. Ei teikäläisi. Okei. Okei, tämä on aina mielenkiintoisia havaita tällaisia pieniä bugeja järjestelmässä. Jokin siis redstone hieman kusahtelee, ei siinä muuta. Mutta näin. Hetkinen, mikä se wetherille nyt piti tulla? Noniin, sinä näytät toimiva ja minäpäs käyn tässä jossakin välissä nämä bugit tältä läpi ja katselen, että mikä täällä mättää. Ja nyt mä muistan, että mistä mä otin muuten ne kaksi Dark Oak Plankia. Nää on tästä. Tää on mun afkitila. Mä yleensä menen tohon afkaille. Otetaanpa siihen jotakin muuta, vaikka pari chandit, niin saahan hyvin sitten siihen reikä. Tui, tuli vähän. Mutta! Nyt me ollaan pukisiivattu järjestelmää. Hienoa, mulla on siellä. No niin. Näyttäisi toimivan tällä hetkellä ainakin ihan ok hyvin. Niinpä, meille sitä sanon nyt kaikille ehkä tällaisen omituisen jakson myötä. Moikka moi! Katellaan illalla ehkä live-striimiä. Ja. Siinä live-striimissä siis, jos se tulee, niin me vaan kaadetaan puita. Siinä on kaikki, mitä me tehdään. Kaadetaan puita, kerätään materiaalia varastoa varten. Shesteihin mulla on tuossa Birdswoodin erillisen live-striimin jäljiltä ja sun muiden. Niinpä nelisetä sanoo nytten, moikka moi, panakahan tykkään nappia ja käykähän tsekkaan Generic kahvia toukka pelaa kanavat. Heillä oli ne minun poimivat ideat tuossa noin kanavallaan. Mutta nelisetä sanoo moikka moi!